Missä nämä? Pitää varmaan ja tilaisuus. on takavesi näkemään istua. Otetaan juuri oikein päin. Minä mahdollinen Ne on vuotena lämmitysmaaristi menossa. Ollaan varmaan kaikki. Vanhin. Avioliiton tarkoituksena. Siihen kuuluvina maassa varhaaksi. Sekä yhteiskunnassa ei voisi olla siitä, että pystyisi. Avioliitto on tarkoitettu pysyväksi, jotta sen osapuolet voisivat yhdessä voida onnellisemmin. Hänen todistajan läsnä ollessa kysyn teiltä. Atso Olavi Velikalia, Tartu Kottaa, ja Anni Evelina Ahran, kotiin vaimoksenne, rakastaakseen häntä myöntää ja vastoinkäymissä. Tahdon. Hänen todistajan läsnä ollessa kysyn teiltä. Anni Evelina Ahola, Tartu Kottaa, Atso Olavi Velikalia, aviomieheksenne, rakastaakseen häntä myötä ja vastoinkäymissä. Tahdon. Virkain nojalla julistan teidän aviopuolisäykseni, ottakaa liittona merkiksi salkustaisella ennen. Ehkä valmistuu. Teidät liittynyt avioliittoon ja puolisoina te muodostatte perheen. Muistakaa aina, että aviopuolisoinen myös antaa toisilleen uskollisuutta, rakkautta ja ymmärrystä. Sekä toinen toistaan tukien sen perheen hyväksi ja säilyttämään kodissanne sovun kesken. Voitte suoraan asiaan. Yes. Kiitos. Nyt me saamme. Joo.